Destroyer. Oh jee, sulla on alkuimmuniteetti. Tää chest toimii probeikin aika hyvin tää mies. Mä en oo päässy hittoon sitä ollenkaan, mä oon vetänyt vaan probea täällä tällä hetkellä. Tää on ihan vitu närrängeitä kyllä mitä mä teen täällä. Näitä probehi on lii... Oh, sut vaan spamni tapettiinko? Jees. Rip. Tässä pysyy ihan hyvin elossa tällä hetkellä. Oop, se lensi suoraan mua päin. Tää Destroyeri lentää tää vitun taivaalla mun perässä. Okay.